Romilta näitä veljalleen, satamaan ruumivalkoiseen. Syksyn kehdet heittäen pois. Istun yksinäni mietteisäin, kerran muistojeni tänne jäin. Kesä kauneinta on hoitaa konsaken pois. Niin kuin satun pilvinen ojen, uskoin ennen onnen. Olin hurma sitken rakkauden, enää usko siihen en. Lumiiltaleita hiljalleen, satamaan lumivalkoiseen. Kesän muistot alle hankien, peittäen näin. Mä en taidakaan osata sun tangoa tanssia. Tää on ihan hyvä versio. No niin, kiitos. No kiitos, kiitos. Ja kiitos. Lumiiltaleita hiljalleen, satamaan lumivalkoiseen. Syksy keltalehdet peittäen pois. Istun yksinäni mietteisäin, kerran muistojeni tänne jäin. Kesä kauneinta unhoittaa konsaan pois. Niin kuin satuu pilvilinnojen, uskon ennen onnehen. Oli hurmas hetken rakkauden, enää usko siihen en. Lumihiutaleita hiljalleen, satamaahan lumivalkoiseen. Kesän muistot alle hankien, peittäen näin. No niin, tässä oli sopiva laulu. No nyt oli ihan hyvä laulu. Ja kerta kaikkiaan sopiva tähän säähän. No niin, se olikin just, että on ollut onneksi Valkeakoskelle tullut lunta tai yleensä Suomeen, tänne Ketelä-Suomeen. Joo. Tää on herkkua oikein. Ai sä tykkäät lumesta? No totta kai, kyllähän se ainakin valosampaa on paljon sitten. Se on totta. Mä luulin, että se tässä yksi päivä sanoi, että joo, no, sais riittää. No kyllähän minä jo kolmena päivänä peräkkäin jo työnsin lumi tuolla kolalla, että kyllä se, mutta... Ei siinä mitään, kun tekee rauhallisesti vaan oikein, niin ei siinä mitään. Se ihan mukavaa tekee. Pieni hiki, jos tulee, niin... Sähän meet jo aikaisin aamulla. No minä menen sitten, kun valo rupeaa kirkastumaan tuo aurinko, että ei valo vaan. No kyllähän se valokin tulee siinä sitten. Niin... Yksi aamu sä olit kyllä tosi aikaisin, kun oli ihan pimeätä vielä ja sit sä tulit vielä yläkerran parvekkeelta. Joo, totta kai. Lumet kolaamaan, niin, no, mä heräsin vaan, mitä täällä kaikki tapahtuu. Niin mulla mieleen muistuu nuoruusajat siitä, kun Outokummussa, kun minä neljänä talvena aurasin kunnan teitä, niin semmoisella Petwortilla, J5:llä. Oliko se sillä isän kuorma-autolla? No isän kuorma-autolla ajoi, ja se oli joka talvi neljänä vuonna. Laitettiinko siihen joku aura? No se aura, ja siellä oli ne, kun oli niin kiviset ne nämä tien reunat, niin siellä kun aina posahti siihen, niin vähän tämän runko vääntyi oikein sitten, että sitten piti taas kolauttaa toiselta puolelta, niin sitten se oikeasti takaisin. Okei. Kyllä se aika pehmet varmaan oli sitten rungon pää sitten jo,
Mutta sitten sen jälkeen loppukin ne aurausommat sitten, että sitten tuli niitä kaikenlaisia muita nosturia sun muita, niin, niillä niin, sitten, niin. Niitä sitten Ja käyttäjille. Manni. No Manni oli se, mutta se ei ollut kyllä hyvä auto. Ai sekään Ollut. Ei ollut hyvä, Ei okei. ollut, ei ollut. Selvä. Mutta kyllä sen vaan 2-3 vuotta varmaan oli meillä ja kyllä minä sillä koko ajan ajelin. Joo. Rikki ja sun muuta auto kuin mulla Joo, mä sinne, että muistan. niin. Nämä on kirjassakin No kerrottu. näin on, näin on. Mä tykkään kyllä lumessa kans, kun niin valoisaa. Mulla on ollut tosi kova into mennä kävelylle joka päivä ja potkukelkkailla, vaikka onkin se pieni lasten potkukelka, mutta se luistaa niin hyvin, niin silloin on kiva mennä Toinen vaikka. olisi tuolla vielä matalempi, Niin, se on vielä mutta se on matalampi. vielä matalempi. Nytkin jo joudun olemaan ihan No niin, tällaisessa kyllähän asennossa. sieltä jos jatkon voisi laittaa, että vähän ylemmäksi olisi. Ui, jos Ryhti osaisin pysyisi laittaa. Parempana sitten. Joo, no vähän siinä pitää roikkua, Niin, mutta hauskaa niin. se on siitä huolimatta. Kyllähän se, kun pistäisi lemmarilla kiinni vaan siihen ja sitten se, mistä nyt ohjataan sitten. No se olisi kiva. Kyllä sen saisi siihen ihan. Joo, siitä mä oon ihan Et sinä innostunut ja olet tähän on hyviä asti. mäkiä. No on, joo, kyllä se on ihan. Kyllä täytyy, kunhan milloin aikaa saa niin paljon, että tehdä sen semmoisen homman. Joo, te ihmeessä. Se olisi kiva. Joo, kyllä se onnistuu. Mulla on siellä jossakin valmis ne pystypuut, minä voisin ne vaihtaa kokonaan. Silloin se tulisi jo sinne ylemmäksi. No se on sen takia, just kun se toinen kelkka mikä on, niin se on pienempi, että se olisi paljon parempi. Silloin kun mökillä mentiin jäätä pitkin, niin Joo. silloin oli niin hyvä, kun olisi ollut korre. Sitten Joo. meikäläiselläkin tällä tavalla, Joo. niin ilman kun se on tuo selkä vähän tällä tavalla Sulla on ihan suora kasaan. senkä. No kyllä tällä on tämä elämän pärjännyt hyvin tällä selällä. Juuri näin.